Mikähän olisi kaikkein vaikeinta elämässä? Mikä olisi kaikkein vaikeinta hyväksyä tässä hetkessä? Sulla olisi yksi päivä elämää. Sä kuolisit huomenna. Ja mitä silloin tekisit? Kaksikymmentäneljä tuntia aikaa. Sinä se ei kauheasti voi tehdä. Silloin pitää hyvin tarkkaan katsoa, että mitä haluaisi tehdä. Mikä on tärkeää? Haluaisitko olla 24 tuntia kaikkein niiden rakkaimpien kanssa, jotka sinä joudut huomenna jättämään? Haluaisitko sä saattaa sun työs päätökseen kaikki tekemättömät asiat? Jokin kunnia juttu. Haluaisitko sä ehkä tavata kaikki ne ihmiset, jotka sä et ole vielä tavannut? Tai jotka jossain vaiheessa hävisi sun elämästäsi? Haluaisitko sä lukea sen kirjan, mitä sä et koskaan lukenut? Tai katso sen elokuvan, mitä sä et koskaan katsonut. Niin paljon kysymyksiä ja niin vähän aikaa. Ja kuinka paljon sä haluaisit olla yksin siinä 24 tunnissa? Ja kuinka voisit olla yksin? Mitä sinä silloin ajattelisit? Sitäkö, että huomenna minä kuolen? Olisiko se 24 tuntia ainoastaan surkuttelua siitä, että mä kuolen huomenna? Vai olisiko se sekä että yhtenä hetkenä sä voivottelisit ja toisena hetkenä sä olisit kiitollinen? Kiitollinen mistä? Sitäkö, että kaikki loppuu? Kiitollinenko siitä, että jotain uutta tapahtuu? Mutta miten sä voit tietää, mistä sä voit olla kiitollinen, koska sä et tunne sitä, mitä tapahtuu? Tähän on vaikea sanoa yhtään mitään tähän. Yksi päivä elämässä, viimeinen päivä, mitä tekisit? Koska jos sitä ei katsonut todella syvästi, niin voi tulla kaikenlaisia ajatuksia. Mutta vaan vaihtoehtoja. Vaikka kuinka syvästi me tässä hetkessä ajatellaan, että mitä mä nyt todella, todella tekisin. Ja ne on kuitenkin pinnallisia vaihtoehtoja. Ja se todellisuus on aivan erilainen. Mutta meidän mieli toimii sillä tavalla. Meidän mieli toimii tällä tavalla, että me ajatellaan erilaisia vaihtoehtoja. Me ajatellaan kaikkea mahdollista. Meidän mieli toimii koko ajan. Se kehittää eilisestä uusia ideoita huomista varten. Ja tässä hetkessä me räpiköidään siellä. Meidän mieli kehittää ajatuksia valaistumisesta. Meidän mieli kehittää ajatuksia henkisyydestä. Meidän mieli kehittää ajatuksia paranormaalisista kyvyistä. Ja kun me tavataan tarpeeksi ihmisiä, jotka ajattelee samalla tavalla, ja kun me toisillemme kerrotaan näitä asioita, niin me uskotaan niihin. Toistemme kautta me uskotaan omaan mieleemme. Ja mikä se mieli on?
Kuinka todellinen se on? Pitääkö sulla tulla joku siihen eteen seisomaan ja sanomaan sinulle, kuinka todellinen sinun mielesi on? Vai pystytkö sä sen sieltä itse katsomaan? Kysymään sinne sisäänpäin, että kuinka todellinen minä olen. Kuinka todellisia on nämä minun tunteet, ajatukset, joista ne tunteet alkaa. Kuinka hiljaa minä pystyn olemaan? Me meditoidaan, me mennään istumaan, toistetaan mantraa. Me tehdään aktiivisia meditaatioita, me tanssitaan ja me tunnetaan. Kuinka syvä on se sun tunteesi siellä? Kuinka syvä on se sun meditaatiosi? Kuinka helposti me ärsytetään itseämme, ärsynnytään, tulihan se sieltä, ärsynnytään. Ja siinä ärsyntymisessä me voidaan katsoa, kuinka syvä meidän tämä henkinen tilamme on. Me rakennetaan pilvilinna kotiin. Kasataan ystävät siihen ympärillemme. Me pidetään kaikki oma hanskassa. Ja siinä vaiheessa, kun jotain ei meekään niin kuin me halutaan, niin me ärsynnytään. Ja me identifioidutaan siihen ärsyntymiseen. Muistatko viimeisen kerran, kun ärsynnyit? Tunti sitten, eilen. Siinä on se todellinen sinä. Siinä on se todellinen henkisyys. Siinä hetkessä, kun sä oot rehellinen ja katsot sitä sun tunnetta. On se ärsyntymistä, vihaa, rakkautta, välinpitämättömyyttä. Niin silloin vielä mikä se tunne on. Siinä sun ajatukset, ne peilaantuu sun kehoon. Ja saat signaaleja kehon kautta sun aivoihin. Ja sä voit tuntea itsesi. Ajatusten ja tunteiden leikki. Nauti siitä. Nauti siitä. Epätäydellisyydestäsi. Miksi pitää olla täydellinen? Jos et tunne enää yhtään mitään, tai sanotaan tarkemmin, että kun sä olet kaiken tämän tuntemisen yläpuolella, niin mitä sitten? Sitten, että jos on pilvessä, jos on taivaassa, valaistumisen taivaassa, onko se sitten se, mitä sä haluat? Me haluttais kaikki olla enkeleitä.
Mutta pirunakin on hyvä olla. Piru siinä mielessä, että sä uskaltaudut tekemään sitä, mikä tuntuu susta hyvältä sen sisällä. Se ei tarkoita sitä, että sä tekit muille ihmisille pahaa. Etkä itsellesi. Sä et vaan ole hypokriitti. Ero enkelin ja pikkupaholaisen välillä on se, että enkeli haluaa pelastaa maailman. Ja se pikkupaholainen on siinä maailmassa. Eli enkeli haluaa pelastaa tämän pikkupaholaisen. Niin miltä? Omalta itseltäänkö? Ja pikkupaholainen nauttii olemisestaan. Hän näkee siellä enkelin. Voi vaikka ihastuakin. Mutta enkeli pysyy loitolla hänestä, koska pikkupaholainen ei ole hänen tasollaan. Kumpi sä haluat olla? Haluatko sä olla se ylen katsova enkeli, joka todellisuudessa arvioi maailmaa ja muita? Vai haluatko sä olla se pikkupaholainen, se elämänautiskelija, joka ei arvostele, kuten enkeli? Vaan hyväksyy tilanteet niin kuin ne on. Ja todellisuudessa me ollaan molempia. Mutta ennen kuin sä hyväksyt sen, että sä et ole täydellinen, sä et voi olla enkeli. Sä oot aina puolinainen. Ja kun sä hyväksyt, että sussa on myös se negatiivisuus, se on hyvyys.